Sinä voittaa. Voittaa maitsikka taitaa tietää. Ei hätää, ja sitten tänään me ollaan täällä huomenna taas. Ja 2 kertaa päivässä tehdään tää sama kisa. Kyllä. Ja hei, muistakaa käydä katsomaan viikinmäinen hyvin tarjouksia jälkeen paljon liikkeelle ja kaikenlaista. Yksi koulu, eli tää tarkoittaa sitä, että ei oo voittaa. Yes. Sitten vielä yksi kierros siitä. Noniin. Jes, elikkä Valsella meni kaksi meni siitä. Elikkä 3 tarvii. 3 tarvii voittoa. Katsotaan, onko Internet ihan siinä. Sielläkin on ikävä kyllä väärä vastaus, eli meillä on 2 vaihtoehtoa jäljellä. Se on joko Old Trafford tai San Siro. Oli keskellä oli käsi. Kuka voitti Ballon d'Or-palkinnon vuonna 2021, eli tää Barcelona? Okei, no meillä on... Joukkuetta kyllä mukana oli vaikeaa. Ja se oli oikea vastaus. Täällä on 4 vastausvaihtoehtoa. Vai tiedättekö te jo? Haluatteko edes 3 vaihtoehtoa? Ja vieläkin körkeä temppu koulun mukaan Alexander täällä, joka lämmittelee ensimmäisten kanssa. Alexander Vesperin temppukoulu. Eli nyt suosittelisin kaikkia putareita ja siitä haaveilevia, eli kaikki vaan tonne isommalle kentälle, missä on Intersport-liput, niin siellä Alexander opettaa teille uusia temppuja. Laidalla.